Tulee mieleen sellainen ajatus, kun puhutaan tästä sydämen uskosta. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Että kun siinä ei sanota, että järjen mukaan tullaan uskoon, vaan sydämen uskolla. Että kun eräs saarnamies kuunteli toisen puhetta ja se oli sellaista vähän kovaa ja lakihenkistä niin sanotusti, niin sitten kun se oli puhunut, niin se ei katsonut koko aikana tätä puhujaa silmiin, vaan se katsoi tähän sydämen tasolle. Ja sanoi vaan sitten sen miehen puheen jälkeen, että se sydän. Se ratkaisee sen, sehän sydän ei ajatella nyt vaan pelkästään tätä meidän yhtä sydäntä, joka niin kuin hengellisessä kielenkäytössä se tarkoittaa sitä meidän asennetta ja mielenlaatua. Sydänhän pumppailee sitä verta, että tämä roppa toimii ja veri kiertää ja tavallaan sitten se mielenlaatu taas on sitten se, minne Jumala pyrkii vaikuttamaan, että syntyy sen mielen sydämen niin kuin usko, millä tartutaan kiinni Jumalan lupauksia. Sekin on Jumalan lahja. Nuo vainot on sellainen aika mielenkiintoinen ja erikoinen asia ja vakava asia. Ja itse jo vähän Kotkassa ajattelin niistä omalla tavallani, että Kevin hän puhui niistä ihan loistavasti ja hyvin. Ja siellähän mainitaan muun muassa se, kun Stefanuksen surmaamisen jälkeen syntyi myös sitten suuret vainot. Ja Jerusalemin seurakunta kokonaisuudessaan uudesti syntyneiden joukko joutui näiden vainojen kohteeksi. Ja sen vainon seurauksena sitten seurakunta hajaantui ympärilleen sinne ja he julistivat evankeliumia ja tällä tavalla Jumala näki hyväksi sallia tällaista asiaa, että evankeliumin asia lähtee eteenpäin. Ja sitten Raamattu mainitsee, että vain apostolit jäivät Jerusalemiin. Eli seurakunta pieneni aika tavalla, mutta evankeliumin sanoma voimallisesti lähti sitten niiden muiden mukana sinne matkaan. Se ei jäänyt Jerusalemiin, se oli siellä sydämissä ja vainojen tällainen siunaus ja seuraus oli se, että Jumalan nimi sai kirkastua ja Saulushan jatkoi omalta osaltaan henkilökohtaisesti edelleen seurakunnan vainoamista ja siellä sitten juutalaiset myös, jotka eivät uskoneet evankeliumin sanomaa ja Jeesusta Messiaaksi, tulleen Messiaana jo tänne ja sovittaneen kansan synnyt, niin hehän jatkuvasti kulkivat ja vainosivat niin apostoli Paavalia sitten, kun hän oli uskoon tullut, kuin myöskin aina seurakuntiin pyrkivät viemään uutta sitä oppia, että ellette ympärileikkauta itseään, niin ette voi pelastua. Eli tällaisia ihmistekoja pelastuksen suhteen, kun taas ihminen hän on pelastuksen suhteen niin kuin, täysin avuton omin voimiin sitä toteuttamaan itselleen, mutta hän voi uskoa evankeliumin, ottaa sen vastaan ja kokea armosta pelastuksen ja syntien anteeksi saamisen ja anteeksi antamuksen. Ja sitten myös puhutaan tästä vainosta. Minä en nyt halua mitään oikein lisätä, mutta minun tuli itse näin mieleen, niin minä nyt sanon, niin esimerkiksi siellä puhutaan, kun Abrahamille ja Saaralle syntyi Haakarista, orjatteudesta, ensimmäinen lapsi, Ismael, ja sitten Iisak oli lupauksen lapsi. Eli Ismael oli lihan mukaan syntynyt, eli ei Jumalan tahdon mukaan,
vaan Saarahan sanoi, että yhdy orjattareen ja sieltä kautta sitten se lapsi. Ja sitten taas Iisak oli lupauksen lapsi. Ja sitten Galattalaiskirjeessään siellä 4. luvussa muistaakseni, jos muistan oikein äsken, minä katsoin sitä, niin mainitaan, että niin kuin silloin lihan mukaan syntynyt vainosi hengen mukaan syntynyttä, niin on nytkin. Eli ihminen tietämättään voi tehdä tällaista, kun ei ole uskossa. Ja hän ei ymmärrä tätä evankeliumin sanomaa. Niin se on niin kuin luonnollinen olotila tavallaan siinä vaiheessa, että jollain tavalla sellainen antipatia, sanotaan tämä sana nyt, kohdistuu uskovaa kohtaan. Eli ei ole aina edes tietoista. Paavalikin sanoi siitä omasta elämästä, että hän oli niin kuin säilyttänyt hyvän oman tunnon ihan lapsuudesta saakka niin kuin Jumalan edessä. Hän oli vilpittömästi toiminut ja piti sitä lain mukaan kulkemista niin kuin oikeana Jumalan yhteytenä ennen kuin sitten vasta, kun hän tuli uskoon, niin hänen silmänsä avautui. Mutta hän niin kuin tavallaan luonnollisesti toimi sillä tavalla hengellisenä ihmisenä mielestään niin kuin oikein. Ja se seurasi tällainen vainoaminen sitten. Ja mitä hän myöhemmin sanoi, että hän ei edes ansaitse sitä, että häntä kutsutaan apostoliksi, koska hän on vainannut Jumalan seurakuntaa. Siinä asettuu tällaisia palikoita vähän niin kuin kohdalleen. Että se vaino on niin monenlaista. Se ei aina ole mitä se sitten missäkin on. Ja kyllähän se tietysti hyvä, että marttyyrien ääni ja näitä asioita pidetään myöskin esillä, että meidän sisaret ja veljet antaa jossakin maassa tänäkin päivänä ja ehkä tälläkin hetkellä kuolee sen tähden, että he ovat rohkeita Jeesuksen todistajia. Se on se ääri, niin kuin Stefanuksen kohdallakin. Näin kävi. No, se oli nyt tällainen niin kuin alkuajatus. Mutta itse asiassa mulla on niin kuin mielessä, minkä minä kohta sitten sanon, mutta minä luen täältä Jumalan sanasta 2. korintolaiskirjeestä muutaman jakeen. Jakeesta 17 jakeeseen 21. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa on kadonnut, katso uusi on sijaan tullut. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä, ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme tehtiin synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Joo, rakas taivaanni Isä, kiitos sinun sanastasi ja avaa sinä Pyhän Henkesi kautta sanasi, Herra, niin, että me ymmärrämme sitä ja meidän sydämemme, sielumme tulee ravituksi, kosketetuksi, vahvistetuksi. Täytä meidät Pyhällä Hengelläsi ja voimallasi. Kiitos siitä, että sinun sanasi on jalkaamme lamppu ja valkeudessa meidän teillämme. Aamen. Muistuu mieleen sellainen 26 vuotta on aikaa
siitä, kun uudistuin uskossa ja Jumalan armahtava laupeus tuli minun osaksi. Ja sitten tuli eräs pariskunta käymään minun luona siellä, missä nytkin asun edelleen, niin he pyysivät tänne Haminaan todistamaan. Täällä on sellainen JSK-kellari, se oli jossakin tässä lähettyvillä muistaakseni, missä on tämä Luhtan tehtaan vastapäätä. Siinä oli joku sellainen paikka. No, minä lupasin sitten lähteä ja olihan se vähän jännää, että oli vasta uudistunut ja tiesi, että tavallaan tämä Hamina on mun kotikaupunki ja minä olen paljon täällä touhuillut ja sitten on tietysti ihmisiä, jotka on tavattu taas siellä matkan varrella siellä syntielämän tienoilla. Mutta toisaalta sitten, vaikka se jännitti, niin toisaalta oli sellainen halu hirveästi kertoa myöskin, mitä Jeesus on minulle tehnyt. Ja minulle tuli tästä sellainen yksi ajatus erityisesti tästä Raamatun paikasta. Kun tässä sanotaan, kun me luin tämän jakeen 17, siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Minä tiesin, että tämä on aivan totta minun elämässä. Vanha on kadonnut. Minä olen saanut kaikki synnit anteeksi. Ja uusi elämä on mun sisimmässä orastamassa voimallisesti. Mutta sitten tässä jatkuu tämä ajatus, mutta kaikki on Jumalasta. Mutta kaikki on Jumalasta. Ja kun minä luin nämä jakeet siinä ja pysähdyin, niin tämä kosketti niin valtavalla tavalla mun sisintä. Mä olin ihan kyyneleitä täynnä ja oli niin kuin sellainen raana, mistä on mennyt kaikki sulut rikki ja se vaan antaa tulla. Mä ajattelin, että mitä ei täällä ole mitään väliä. Mä saan itkeä vaan ja kertoa Jumalan rakkaudesta. Mutta se kaikki johtui siitä, varmasti siinä tapahtui monenlaista puhdistustakin samalla siinä aikana täällä sisimmässä ja sellaista vapautumista ja rentoutumista. Ja ei mulla niinku merkinnyt ne ihmiset siinä mielessä mitään, vaikka ne oli tosi tärkeitä, että mä saan niille kertoa, kuka on mun elämän muuttanut. Mutta se ajatus, mistä tämä on kaikki lähtenyt? Mikä on se alkulähde tälle asialle, mitä mun sisimmässä on nyt tapahtunut? Jumalasta. Kaikki on Jumalasta. Siis ei mitään sellaista asiaa, mitä hyvää oli mun sisimmässä tapahtunut ja elämässä monella tavalla. Niin me ei voinut ajatella, että tämä voisi olla mistään näkyvästä maailmasta lähtöisin, vaan että tämä on Jumalan aikaansaannos. Jumalan rakkaus. Se oli sellainen mahdottoman hieno hetki. Mutta tässä on tämä ydinajatus tässä jaksossa, mikä lähinnä on sydämellä, että tämä koko kappaleen pääajatus on tämä sovitusajatus. Ja sovitusajatushan ei ole pelkästään uustestamentin ajatus, vaan se juontaa sieltä 3. Mooseksen kirjan 16. luvusta. Se koko luku käsittelee sovitusta ja uhraamista. Eli se on ennen Jeesuksen tulemista tänne lihaksi, Jumalan tulemista Kristuksessa lihaksi, niin se on sieltä Mooseksen ajoista lähtöisin. Jumala on siitä asti kun ihminen lankesi syntiin, niin Jumala toimi heti silloinkin jo. Jumala heti halusi äkkiä saada ihmiset
takaisin yhteyteensä ja takaisin, mistä hän oli lähtenyt syntilankemuksen kautta automaattisesti pois. Eli kyky kohdata Jumalan armoa ja rakkautta hävisi näiden ihmisten elämästä, vaikka se vähän aikaa sitten oli ollut vielä aivan normaali ja jokapäiväistä. Mutta synti tuli ja petti Aadamin ja Eevan. Ja sen tähän Raamatussa sanotaan, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, roomalaiskirjeen 3. luvussa. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. No Israelin kansa vaestui ilmestysmajan rakentamisen aika, niin Jumala halusi koko ajan matkan varrella pitää sellaista huolta ihmisistä, erityisesti Israelin kansasta, että tämä yhteys Jumalan kanssa säilyisi ja olisi olemassa. Ja nämä uhrit on siellä Aabelin ajoista ollut kuviossa mukana. Ensimmäinen uhri uhrasi Jumala. Ja voisi sanoa myöskin näin, että Jumala uhrasi ensimmäisen uhrin, mutta hän uhrasi myöskin viimeisen uhrin. Eli Jeesuksen Kristuksen oman rakkaan poikansa. Ja tämä sovituspäivä liittyi sitten Israelin kansan elämään. Ja siellä 16. luvussa sitten mainitaan, oli pappisjärjestyksessä laitettu, ilmestysmaja oli valmistettu, piirustukset oli taivaasta annettu Moosekselle ja täällä näkyvässä maailmassa näkyväiset ihmiset käsillään ja taidoillaan, jotka Jumala oli heille antaneet, he olivat sommitelleet ja rakentaneet tämän ilmestysmajan ja siihen kuuluvat kaikki kalustot, mitä oli määrätty, sekä myöskin kaikki papilliset palveluspuut, aina ylimmäisen papin palveluspukua myöten. Kaikki oli Jumalan valmistamaa. Ja sitten tämä sovituspäivä, se oli kerran vuodessa. Se oli 7. kuun 10. päivänä se määrättiin. Minä en nyt lue sieltä sen enempää. Mutta meillä on tällaisia pieniä viittauksia, te voitte lukea sen koko luvun kotona. Ja siellä mainitaan, että pappi Aaron oli ylimmäisenä pappina, ensimmäinen ylimmäinen pappi. Sen jälkeen näitä ylimmäisiä pappia on tullut sitten. Ja viimeinen ylimmäinen pappi, jos sanotaan tähän hetkeen, on Jeesus Kristus. Ja hänen pappeutensa on iankaikkinen. Näiden pappeus oli katoavainen. Mutta Aaronin tehtävä oli kuitenkin huolehtia ylimmäisenä pappina tämän sovituspäivän täytäntöön panosta. Mutta ennen kuin hän oli langenneena syntyneenä ihmisenä, niin kuin mekin, niin kelvollinen toimittamaan tällaista tehtävää, niin siellä sanotaan aivan alkujakeissa, jos on Raamattu auki, että Aaron uhratkoon ensin itsensä ja perheensä sovitusuhri. Eli ylimmäisen papin piti ensin hoitaa oma suhteensa Jumalaan kuntoon. Hänen piti peseytyä ja sitten hän, ennen kuin hän meni niin sanottuun kaikkein pyhimpään, niin hänen piti pukea ylleen tällainen pellava asu ja sitten pellava hattu. Eli oli tällainen erikoinen vaatetus, joka puhuu omaa kuvakieltään myöskin siitä, miten eräs Havupalon Pekka-niminen mies, hän sairaajana oli Kotkassa, niin hän sanoi, että pellava oli hyvä palvelu- ja työasu. Se oli ilmava ja raikas päällä. Ja hän käytti tällaista kuvausta siitä, että kun ihminen tulee Jumalan armosta osalliseksi, totuus tekee hänet vapaaksi. Hän saa levon.
niin hän aivan kuin saa olla tällaisessa sisäisessä vaatetuksessa, mikä ei hikoile, missä ei hiki tule, missä on raikas ja hyvä olla. No sitten tuli tämä sovituspäivä. Se oli kerran vuodessa. No ilmestysmajahan oli, että siinä oli uudin ensin ympäri, mistä tultiin esipihaan. Ja siellä oli nämä uhrauspöydät, missä eläimet teurastettiin. Eli jokainen eläin, joka tuotiin uutimesta siihen etumaiselle pihalle, niin sen piti olla elävä, sen piti olla virheetön. Ja papit sitten hoitivat teurastuksen ja sitten siinä sen jälkeen oli peseytymisallas vielä ennen sinne pyhään menemistä, ja kaikkein pyhin oli perimmäisenä. Ja sinne kaikkein pyhimpään sai mennä ainoastaan ylimmäinen pappi ja tässä tapauksessa Aaron kerran vuodessa, mutta ei ilman verta. Ei ilman verta. Ja siinä oli ensimmäisenä oli siinä tämä peseytyminen, eli sinne ei saanut mennä likaisena, vaan piti puhdistautua ja sitten mennä sinne ensimmäiseen osaan. Ja siellä oli sitten nämä kynttelikkö, 7 kynttelikkö, jonka vastapäätä oli näkyleivät. Ja tähän asti sai mennä muutkin papit joka päivä. Heidän piti pitää huoli siitä, että ne lamput palavat siellä ja että on joka päivä on tuoretta leipää siellä näkyleipäpöydällä. Ja siinä on ihana kuva myöskin siitä, että kuinka pyhä henki kirkastaa meille todellista elämän leipää, joka tuli alas taivaasta antaakseen maailman elämän. Jeesusta Kristusta. Tavallaan voisi sanoa, että kun Aaron astui kaikkein pyhimmästä tai pyhimpään, niin hän sai astua Jumalan läsnäolo jo siinä vaiheessa. Kohdata siellä Jumalan Kristuksen jo näistä kappaleista jo aikaisemminkin. Ja sitten mennään lähemmäs sitä kaikkein pyhintä, missä oli suitsutusalttari, eli rukousalttari. Mutta se oli kaikkein pyhimmän puolella, ennen armoistuinta. Ja sitten tuli tämä armoistuin, jonka päälle hän roiskutti 7 kertaa tätä vierasta verta. Ja näin se sovitus siellä alkoi monien asioiden kautta, niin kuin Kristuksenkin ristin sovitustyö. Se alkoi jo taivaasta. Se suunnitelma oli siellä olemassa. Tuli vain, niin kuin Raamattu sanoo, kun aika oli täytetty. Lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen, lainalaista syntyneen, lunastamaan lainalaista, joten pääsimme lapsen asemaan. Eli se on Kristus, kun ristillä kuoli meidän syntiemme tähden. Se oli täydellinen sovituspäivä. Koko maailman synnit sovitettiin. Se on niin kuin Johanneksen kirjeen 4. luku. Siellä sanotaan 10. jae. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Ja niin kuin sanotaan aikaisemmin Johanneksen kirjassa, että hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan koko maailman syntien sovitus. Eli toinen luku. Eli se on täydellinen sovitus. Se oli riemu ja juhlapäivä. Mitä se sovitus sitten merkitsee? Voi luoda monenlaisia mielikuvia äkkiä, mutta itselle se on ollut aika sellainen iso asia jo vuosikausia,
tämä sovitus ajatuksena. Ensinnäkin sovitukseen liittyy se, että niin kuin Roomalaiskirjeen 10. luvussa, katsotaan sieltä tämä paikka, ja 5. luku. Näin. Sillä jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta, paljon enemmän me nyt pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut. Eli Jumala järjesti armossaan tämän sovituksen, koska lain vaatimukset oli ja esikuollisuudet ja rakkauden vaatimus oli se kuitenkin, että Jumala on elävä Jumala, todellinen Jumala, niin tarvittiin tavallaan tällainen lunastusmaksu ihmisen sielusta. Ei kullalla maksettu lunnaita sielun, syy tuntoni liiaksi raskahat kai, vaan Jeesuksen risti on kalliopohja ja niin edelleen. Niin sovitus on Jumalan kanssa Jumalan yhteydestä irronneen ihmisen liittämistä täydellisesti Kristuksen kautta Jumalan yhteyteen. Se ei ole mikä oli katkennut, niin se nyt yhdistettiin Kristuksessa. Ja sitä jokainen uskova saa tänä päivänä olla. Ja sitä muun muassa meidän ehtoollinen tänään viestittää. Ja niille, jotka eivät vielä ole sovitetut Jumalan kanssa, niin heille kuuluu se sana, mitä täällä me pyydämme Kristuksen puolesta. Me pyydämme Kristuksen puolesta. Antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Eli tavallaan tässä on ajatus, että sovitus on roomalaiskirjassa niin kuin olemassa. Kun me olimme syntisiä, niin Jumala sovitti meidät jo itsensä kanssa. No okei, äkkiä joku voi lukea huonosti sen ja ajatella, no minä olen sovitettu jo, ei mun mitään tarvitse tehdä. Mutta Jumala valmisti sen sovistuksen. Ihminen oli vielä syntinen. Ja onhan uskovainen edelleenkin syntinen. Ei me niin kuin syntisyydestämme päästä eroon, mutta me ollaan saatu anteeksi. Ja meillä on armoistuin olemassa, minkä ääreen me voimme aina mennä uudestaan, pyytää syntejämme anteeksi, tehdä parannusta päivittäin ja joskus jopa ihan hetkittäin. Mutta se perusasia, ei se ole niin, jos me syntiä uskovaisenakin tehdään tietämättämme tai tietoisesti, että Jumala välittömästi leikkaa meidät irti omasta yhteydestään. Se voi kyllä johtaa jossakin vaiheessa sellaiseen tilanteeseen, jos ei halua tehdä parannusta. Haluaa jatkaa vaan, niin silloin tavallaan leikataan se oksa pois, mikä on jo ollut kerran yhdistetty ja liitetty siihen, niin kuin sanotaan Roomalaiskirjan 11. luku, että on liitetty siihen jalon öljypuuhun ja tultu osalliseksi öljypuun mehevästä juuresta. Niin se on hyvä kuva tästä sovituksesta. Se on liitetty siihen yhteen. Sen on Jumalan Pyhä Henki tehnyt ja se on silloin tehty varmasti niin, kun se on luvattukin Raamatussa. Mutta sovitus on enemmän. Minä nyt muihin kuitenkaan puutun. Minä haluan, tulisi ajatus, että tutki ja voit olla tutkinutkin enemmän kuin minä. Mutta aina uudestaan siihen liittyy lunastus samaan ristinsovitustyöhön. Siihen liittyy vanhurskauttaminen, eli se liittyy, kaikki nämä liittyy siihen samaan Golgatan täytettyyn työhön. Kristus on meidän vanhurskaudeksi. Niin kuin korintolaiskirjassa sanotaan, että ensimmäisessä luvussa tällä tavalla, taas se tuosta, laulussahan lauletaan, että tule kaikeksi mulle Herra Jeesus. Tämä rukous on sydämen, vai miten se meni jotenkin silleen. Mutta täällä sitten sanotaan 30 ensimmäinen luku.
mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta, vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Eli Jumala on tullut Kristuksessa kaikeksi meille, Kristuksen kautta. Jeesusta ei voi ohittaa missään näissä jumaluusopin asioissa ja ajatella, että meillä on jotakin muuta Jumalalta, mikä ei tulisi Kristuksessa. Kristuksessa on kaikki Jumalan lupaukset, niin hänen kauttaan tulee myöskin niiden aamen, Raamattu sanoo. Eli jos haluat tarttua Jumalan lupauksiin kiinni ja omistaa jotakin Jumalalta, niin ne on Kristuksessa. Jos et sä tunne Kristusta, etkä halua oppia tuntemaan häntä, niin sulta jää tavallaan niin kuin hirveästi lupauksia omistamatta, mitkä on tarkoitettu sun elämään siunaukseksi ja vahvistamaan sun Jumalan palvelus elämää monella tavalla. Ja Jumalan lupaukset kuuluu niin kuin ajallista ja hengellistä puolta molempia ajatellen. Täällä Jesajan kirjassa kuvataan hienosti 6. luvussa tätä sovitusta myöskin. 6. luku ja jakeesta 1. Jesajan kirja. Kuningas Ussian kuoleenvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Serafit seisoivat hänen ympärillään, kullakin oli 6 siipeä. 2 he peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. Ja he huusivat toinen toisillensa ja sanoivat, Pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot. Kaikki maa on täynnä hänen kunniansa. Ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone täyttyi savulla. Niin minä sanoin, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Silloin lensi minun luokseni ja yksi serafeista, kädessään hehkuva kivi, joka hän oli pihdellä ottanut alttarilta, ja kosketti sillä minun suutani ja sanoen, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu. Vähän rupesin ajattelemaan, kun luin jälleen kerran tätä Raamatun jaksoa, että on se erikoista, että kun Jumalan ilmestyy, niin useinhan me ajatellaan niin, että aina on valtavaa valot ja kirkkautta. Mutta nyt temppeli täyttyikin savulla, eli sinne tulikin pimeys. Ja minä rupesin miettimään, että mikä tämä tällainen asia on, sen ennenkin, mutta on ohittanut, kun ei ole sillä tavalla avautunut eikä ajatellut. Mutta se oli tärkeä hetki Jesajan elämässä. Nimittäin ajatellaan sitten itsemme, että me ollaan ensin ihan kirkkaudessa ja valossa, vaikka tässä nyt. Ja kaikki valot tuolta häviää suunnalta ja tästä häviäisi kaikki valo. Me oltaisiin täyden pimeyden keskellä. Niin mikä meidän reaktio olisi ensimmäisenä? Varmaan huomattaisiin. Ei ainakaan varmasti kovin herkästi huomattaisi hallelujaa, että ainakaan aidosti. Saattaisi tulla joku pelko ensimmäisenä. Ja jotain tällaista Jesajakin sai kokea. Tulikin sen savun myötä, kaikki peitty. Jopa hänen oma itsensä peittyi sinne savuun. Mitäs ei se ollut sellaista savua, kun me voitaisiin koko jos tulipalot tulee. Että se oli vaan näin. Ja Herran liepeet täytti sen temppelin. Mutta siellä Jesaja
sai kokea synnin tunnon. Ja omalta kohdalta voi sanoa, että itsekin koki elämässään sen hetken, kun kaikki oli niin pimeätä. Tuulet oli kylmiä, pohjoistuulia, kuvaillisesti. Asiat, ajatukset. Ja siinä Jumala ilmestyi. Ei ensin mitenkään, että koin syntisyyttä, mutta minua ohjattiin sellaiseen paikkaan, eli seurakunnan keskelle, missä halusin ottaa Jeesuksen elämääni vastaan ja sen anteeksi antamuksen, mikä hänessä tarjotaan. Jota varmasti tällaista Jesajankin elämässä, voi minä hukun. Minulla on saastaiset huulet, minä olen syntinen. Ja siinä tunnustukseen taivas vastasi. Halleluja! Taivashan vastasi siihen. Sieltä tuli serafi, alttarilta otettu, mitä minä en osaa nyt sitä selittää, mutta se kuitenkin tulinen hiili, jolla kosketettiin Jesajan suuta. Ja tuli sanat, että nämä sanat, ihanat sanat. Katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi, niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu. Ainakin sen se tekee, kun synnitkin saa anteeksi, että ihminen, joka on ennen päästänyt mitä sattuu suustansa kiroillut ja muuta, niin huuletkin puhdistuu. Suu alkamaan puhumaan ihan toisia asioita. Persoonallisuus säilyy sellaisena, mutta jos se on ollut hukassa, niin sekin löytyy. No, identiteettihän meillä on Kristuksessa, taivaallinen identiteetti, koska me olemme hänessä. Ja elämme ja olemme hänessä. Mutta Jesajan huuliakin kosketettiin niin, että hän oli sitten myöskin valmis sanomaan, lähetä minut, viemään sanomaa, profetoimaan asioita. Ja kun ajattelen tätä ehtoollishetkeä erityisesti myöskin, niin nämä kaikki asiat, me saatetaan itsekin joskus aika silleen paatuneesti melkein mennä, ottaa sen leivän ja viinin. Vaikka, ja jotenkin ehkä pinnaisesti ajatella, että tämä on Kristuksen veri ja tämä on ruumis. Mutta tämä kaikki, kun Jeesus sitä muistoaterian asetti, niin hän sanoi, tehkää tämä minun muistokseni. Tehkää tämä minun muistokseni. Ehkä se on vain se iso kuva tavallaan olemassa, risti ja kuolema, hautaaminen ja ylösnouseminen ja kuolleista nouseminen ja taivaaseen astuminen. Mutta mitä se oikeastaan viestittää? Se viestittää meille näitä kaikkia, tätä sovitusta. Älä epäile. Sinä olet sovitettu Jumalan kanssa. Voi olla, että sinulla on tarve antaa ensimmäisen kerran elämässäsi sovittaa itsesi kanssa. Että ottaa vastaan Jeesus Kristus syntien anteeksi antajana ja vapahtajana omaan elämään. Mutta sinä olet liitetty Kristuksen kautta. Meidän elämämme, niin Kolossalaiskirja 3. luvussa sanotaan, meidän elämämme on kätkettynä Kristuksen kautta Jumalassa. Yksi saarnamies sanoi, että meidän elämä on kätketty Kristuksen kautta Jumalassa. Ja laittoi Raamattuun kiinni. Ja sinne koko seurakunta jäi väliin. Sitä se ei kyllä sanonut. Halleluja! Meillä on niin hyvä Jeesus. Että näillä ajatuksilla olin nyt liikenteessä ja toivon, että näistä välittyy sun elämään
taivaallinen siunaus ja minä menen näkymättömiin. Amen. Ja kaikkivaltias Pyhä Jumala, me kiitämme sinua siitä, että Herra, sinä olet rakkaus. Kiitos, että sinä olet rakastanut niin paljon maailmaa, että sinä annoit ainokaisen poikasi. Että me saisimme uskomalla häneen iankaikkisen elämän. Kiitos Herra, että sinä olet jo ennalta ajatellut, että kaikkien ihmisten tulisi elää sinun yhteydessäsi ja sinä olet Herra evankeliumin sanomassa tämän mahdollisuuden antanut jokaiselle. Kiitos siitä Jeesus evankeliumin ilosanomasta. Kiitos armostasi. Kiitos seurakunnasta Herra, joka on sinun suunnitelmasi, joka on sinun ruumiisi täällä Haminassakin. Kiitos siitä, että Herra olet omalla vedelläsi, olet lunastanut jokaisen jäsenen ja olet jokaisen jäsenen asettanut myöskin Pyhän Henkesi kautta niin ruumiiseen kuin sinä olet tahtonut. Ja silloin Herra, se paikka on kaikkein paras, oli se mikä tahansa. Sinä olet nähnyt sitä näin hyväksi ja siihen on tyytyminen. Herra, siunaa jatkohetkelmäkin tässä vielä kokouksen loppupuolella ja tämä, kun me käymme muistelemaan sinun kärsimystäsi ja kuolemaasi Jeesus. Ja Herra, me myöskin haluamme sitoutua evankeliumin julistamiseen siihen asti, Herra, kunnes sinä tulet. Kunnia sinulle ylösnousun vapahtaja. Aamen.